Porissa Erko-areenalla naisten Superpesiksen runkosarjan ottelupesäkarhut Lapuan Virki on päättynyt. Ensimmäinen jakso 1-3, toinen 2-4 ja koko ottelu Virkiälle 0-2. Ykköspalkituiksi tulivat kotijoukkueen Henna Juka, 2 tuotua juoksua tilillään, ja Lapuan Virkiän jokeri Riina Kerola, joka löi 4 juoksua ja samalla ylitti 200 lyödyn juoksun virstan pylvään. Siitä hänelle onnittelut ja toki onnittelut molemmille ykköspalkituille. Haastattelussa täällä mediatilaisuudessa Jussi Haapakoski, kotijoukkueen pelijohtaja Jussi Muilu Virkiästä. Aloitetaan Jussi Muilusta tällä kertaa. Ja kun peliä katsottiin, niin koko ajan olitte hieman pesäkarhuja edellä. Ja ensimmäisellä jaksolla kuitenkin tasan 7-7 eli kolmostilanteet, ja sitten toisella jaksolla vähän enemmän teitte niitä, mutta niistä kolmostilanteista sitten ratkaisitte myöskin juoksuja hieman enemmän. Minkälainen analyysi sinulla on tästä ottelusta täällä Porissa tänään, ja tietenkin onnittelut voitosta? Kiitoksia. Joo, tiukka peli, saatiin molempiin jaksojen alkuvuorot aika hyvin, että saatiin molempiin tai kaikkiin niihin juoksuun ja päästiin sitä kautta vähän olemaan tosiaan niskan päällä. Tiukka peli, kotiutettiin tänään vahvemmin ja Riina löi ottamattomia lyöntejä. Mutta tosiaan olisi voinut kyllä kääntyä miten päin tahansa. Mun mielestä Pori pelasi tänään myös hyvin ja varmasti niin kuin peli näyttää heilläkin paremmalta koko ajan, että varmasti on jatkossa entistä vaikeampaa heitäkin vastaan. Mutta tosi tyytyväinen 3 pisteeseen, että ulkopeli oli ehjää ja Anni pelasi hyvin takatilanteen ja muuta. Että ihan ok. Tuo kolmostilanteen määrä on meillä ollut joka pelissä sama, että ei ole väliä, kun on se vai pöytöä vastassa tai ihan kuka vaan mukaan. Että 14 tänäänkin, niin ei ehkä ihan sitä vieläkään sisäpeli, mitä saadaan parhaimmillaan esiin, mutta tyytyväinen todellakin. Toki siitä sitten, että jos yksi lyö 4 juoksua, Riina, kun siellä maailman varressa oli, niin sillä sitten saadaan tulosta. Mitä mieltä hänen otteestaan? No tietenkin, Riina hoitaa hommansa aina takuuvarmaan, että taitaa olla aika huikea tuo kotitusprosentti. Ja Janetelle iso kiitos, että aloitti 2 palolla sitten kakkoset aina hänelle siihen sitten ajoin, että jokerin kaksikko pelasi tänään hienon pelin ja ratko meille sisäpelillisesti voiton. Kyllä, hyvä. Kiitoksia. Ja sitten toinen Jussi Haapakoski, minkälaisen analyysin ehdit tässä tehdä sitten päättyneestä ottelusta? No se nyt tässä päällimmäisenä on se, että vastustaja oli tänään kyllä sisällä niin kuin todella laadukkaasti ja siinä oli mun mielestä niin kuin se ero ja se näkyy tuloksessa. Että kyllä vastustaja teki laadukkaalla lyönnellä tilanteita ja sitten se, että Riina pisti 4 kertaa pallon, vaikka yritettiin vaihtaa kuvioita, että joutuisi vaihtaa vähän lyönnin suuntaan, niin ihan samalla lailla se tippui sitten sinnekin. Että pienet marginaalit, mutta se, että kyllä se laatu oli selkeästi tänään sisäpelissä tulla vastustajalla parempi ja siinä oli se ottelun ratkaisu. No tuossa haastattelin ykkösparkittuja ja Henna Juka sanoi, että parempaan suuntaan tässä oli menty, kun pyysin analysoimaan edellisiin otteluun verrattuna tätä ottelua, mutta mitä mieltä on pelijohtaja? No varmastikin sillä lailla, että paljon parempia asioita tapahtuu, mutta edelleenkin siellä niin tapahtuu sitten niitä juttuja, mitkä syö peliä, että edelleenkin samat vastaukset on, mutta sisäpeli meidän pitää saada niin paremmaksi ja laadukkaammaksi, että me pystytään sitten voittamaan pelejä. Eipä siinä nyt ole oikeastaan mitään muuta kuin se, että sisäpeli meillä on vaikeaa ja vaikka se tänään oli kumminkin niin ajoittain parempaa, mutta edelleen se, että 3 tehtyä juoksua on niin vähän. Se on liian vähän, se on totta, ja siitä kuitenkin
se aika harvalle joukolle sitten mahdollistuu nämä tilanteet. Tiia Peltonen oli 2 ja sitten taas Henna Juka toi niistä 2. Siinä vahvat pelaajat. Kärki kohtalaisesti toimi ja tosiaankin kolmostilanteet 11-14, että millä tavalla tästä nyt sitten parantaa seuraavan otteluun? No se, niin se nyt tietysti se, että ennen kaikkea se että se laatu pitää olla parempaa. Että jos katsoo tänään vaikka vastustajan vaihtotilanteita, mitä ne löi, niin kovien lyöminen oli laadukkaampaa meille. Ja sieltä se lähtee sitten se koko pelin pyörimään ja tietysti se, että edelleenkin pitää tuohon kotiuttamiseen, niin että me saadaan sitä pitkällä. Yleensä kokonaiskuvassa se on se sisäpeli, että on se sitten vaihtotilanne tai nollatilanne tai takatilanne, niin kyllä me tarvitaan niin laatua sinne, että niitä tulee. Että tässä sarjassa osaa kaikki ottaa kiinni ja heittää, niin ja ne osaa vielä liikkuakin, niin kyllä se niin laatua. Siihen on hyvä päättää laadukkaasti, sitten jatketaan toivottavasti Pesäkarhoja ja tietenkin Virkiä varmasti myöskin tätä Superpesis kautta. Tässä vaiheessa kiitän herroja pelijohtajat Jussit ja Palaverion päättynyt. Tsemppiä.